Valtakunnan metsien inventointi VMI tuottaa tietoa muun muassa Suomen metsien puuston määrästä ja kasvusta, hakkuista, metsänhoidollisista tarpeista, metsien kunnosta ja monimuotoisuudesta. Suomessa metsiä on inventoitu 1920-luvulta lähtien. Mittaukset kattavat koko maan ja kaikki metsänomistajaryhmät. Luonnonvarakeskus Luke kerää metsien seurantajärjestelmällä tarkkoja tietoja Suomen metsien tilasta, suuralue- sekä maakuntatasolla. Yksittäisten tilojen metsävaratiedoista vastaa Suomen metsäkeskus. Inventointimenetelmät ovat kehittyneet vuosien varrella. Uusia mitattavia asioita on tullut lisää. Inventoinnit aloitettiin käyttämällä linjoittaista arviointia, mistä on siirrytty ryvästettyyn systemaattiseen otantaan. Tällöin mitattavat koealat on mitoitettu tasavälein ryppäisiin. 13. valtakunnan metsien inventointi aloitettiin vuonna 2019 ja se saadaan päätökseen vuonna 2023. Systemaattisella ja toistuvalla mittaamisella pyritään säilyttämään saatujen tulosten vertailtavuus aikaisempiin tuloksiin nähden. Mittausryhmä mittaa sekä pysyviä että kertakoealoja. Koealalle tultaessa ryhmänjohtaja pyrkii pääsemään satelliittipaikantimen avulla koealan keskipisteen lähettyville. Jees. Päästyään keskipisteen lähelle, ryhmänjohtaja antaa avustajalle metsurin mitan ja hän ottaa samalla pussolin esille. Ryhmä etsii koealan tarkan keskipisteen. Aavistus taaksepäin. 40 senttiä poispäin. Sitten vähän takaisin. Siihen. Koealan keskipisteen merkitsemisen jälkeen perustetaan mittausasema kolmijalan päälle. Ensimmäiseksi jalustalle kiinnitetään satelliittipaikantimen antenni. Seuraavaksi kiinnitetään Masser-mittalaitteen ultraäänitoistin. Kaikki koealat ovat kiinteitä 9 metrin säteisiä koealoja, joilta puut mitataan mittasaksilla. Ryhmäläiset jakaantuvat tekemään koealalla omia havaintojaan. Ryhmä havainnoi, että koeala sijaitsee 2 eri kuvion rajalla. Ryhmänjohtaja lähtee tutkimaan kuvioita ja tekemään kasvupaikan ja puuston kuvauksia molemmille kuvioille. Kuviolta määritetään lisäksi mahdolliset tuhot sekä monimuotoisuustietoja. Lisäksi tarkistellaan, mitä metsänhoidon toimenpiteitä koealla on tehty ja mitä siellä tulisi metsänhoidon näkökulmasta tehdä. Minkälainen tuo alikasvus on? Voisikohan sitten siitä tehdä seuraava sukupolven tuohon metsään? Näin katso. Mittausryhmä käyttää tietojen tallentamiseen erillistä maastotallenninta, johon muut kuin mittasakseen lähettämät tiedot syötetään manuaalisesti. Näin mittaustulokset saadaan vietyä suoraan jatkokäsittelyyn. Koealan puista otetaan talteen tieto puulajista, läpimitasta, puuluokasta ja latvuskerroksesta. Koepuista mitataan puulajin ja läpimitan lisäksi esimerkiksi pituus, 5 vuoden pituuskasvu, kuoren paksuus ja otetaan näyte sädekasvun määrittämiseksi laboratoriossa. Mittasaksilla mitattaessa puut mitataan aina 1,3 metrin korkeudelta mittasaksien kärkien osoittaessa kohti koealan keskipisteen ultraäänitoistinta. Mittasakset tallentavat puun läpimitan lisäksi tiedot myös puun sijainnista ja etäisyydestä koealan keskipisteeseen nähden. Koealan puut luetaan järjestyksessä pussolisuunnasta 0 astetta myötäpäivään kiertäen. Mikäli tiedonkeruuohjelma ilmoittaa mitattavan puun olevan lähellä koealan rajaa, ilmoittaa mittaaja ryhmänjohtajalle rajapuusta. Rajapuu. Tämän jälkeen mittausryhmä tarkistaa rajapuun etäisyyden metsurin mitan kanssa. Näin saadaan tarkka tieto siitä, kuuluuko puu koealaan vai ei. Mittaaja merkitsee jokaisen koealalta mitatun puun läpimitan mittauskohdan.
ja koepuun numeron liidulla tai tussilla. Koepuiden tarkka pituus mitataan Vertex korkeusmittarilla. Sen jälkeen tukkipuurungot jaotellaan laatuosiin. Koepuista mitataan elävän latvuksen pituus sekä kirjataan tuhot. 5 vuoden pituuskasvu tarkistetaan kiikareiden avulla ja kirjataan muistiin desimetrein. Ryhmänjohtaja tutkii koealan kasvupaikkaa ja maaperää. Tarkoituksena on määrittää koealan maalaji. Orgaanisen kerroksen hienorakeisuus, humuskerroksen paksuus ja turvemaiden turvekerroksen paksuus kertoo puiden kasvumahdollisuuksista. Ryhmänjohtaja mittaa eri metsikkökuvioilta pohjapinta-aloja koealan ympäristöstä. Kuviolta mitattua pohjapinta-alaa käytetään esimerkiksi metsikön laadun ja hakkuutarpeen määrittämisessä. Puuston määrää lasketaan koealan puumittausten perusteella. Valtakunnan metsien inventointi tuottaa arvokasta tietoa Suomen metsien lahopuun määrästä ja metsätuhoista. Lahopuun mittauksessa ryhmä mittaa maapuun pituuden sekä latvan läpimitan. Puukolla tutkitaan puurungon lahon astetta. Näin saadaan kerättyä tietoa tärkeästä monimuotoisuuden rakennepiirteistä, joita ovat lahosta puusta sekä kuolevista metsätuhopuista saatu tieto. Ryhmänjohtaja mittaa puun kuoren paksuutta esimerkkipuusta. Oliko 2 milliä? Puun kairauksen avulla saadaan selville puuston keskimääräinen ikä. Kun mittaukset on tehty, ryhmä keskustelee koealan tuloksista ja tekee loppuyhteenvedon. Tämän jälkeen ryhmä siirtyy seuraavalle kohteelle. No mitäs mieltä sä nyt oot tästä alikasvuksesta? Se on kyllä aika epätasainen ja harva ja vähän huonolaatuinenkin, että en lähtisi uutta puusukupolvea siitä muodostamaan. Joo. Kehityskelvoton. Kuusi oli vaan PPAta nytkin ja hakkuun jälkeen ei ole sitäkään. Jees. Mitäs metsikön laadusta? Oliko siellä? Ihan hyvältä näyttää. 23 oli pohjapintalla, mäntyä 9, upeita rauduskoivua 14. Eikä ne mitään tuhojakaan ole. Se on ihan hyvä. Hyvä metsä. Joo. Toi oli vähän ongelmallinen toi ravinteisuus. Tässä alareunassa oli niinku tuoretta kangasta, mutta sitten suurin osa kuviosta siellä on kyllä käänkalta ihan reilusti lehtomaista kangasta.